Hei, tervetuloa tänne GAY-TV:n erikoishaastatteluun. Meillä on tänään täällä Stefan, Moi. joka pyrkii nytten Mr. Gay Finlandiksi ja on ensimmäinen Aalto-yliopiston opiskelija, joka tätä titteliä havittelee. Miten sä, Stefan, näet seksuaalivähemmistöjen tilanteen tällä hetkellä meidän yliopistossa ja meidän ylioppilaskunnassa? No meidän kohdassa mun mielipide on se, että se toimii tosi hyvä. Tai me on ainakin tuntuu, että me saa olla. Ja kun me ollaan ja kaikki muu se myös olla. Ja kun ne on ja pitää vaan jatkaa sama linja. Ja eteenpäin. Loistavaa. Mitä mieltä sä oot nyt tästä, että meillähän on sekä Q-Aalto että GAYY ajamassa meidän asioita? Se on tosi huippujuttu. Tai just se on tosi tärkeä. Vaikka se on tosi uusi, mutta just niitä juttuja tarvitsee. Loistavaa. Jos sut valitaan Mr. Gay Finlandiksi, niin miten sä ajattelit, että se näkyy ylioppilaskunnan arjessa ja juhlassa? No ehkä vähän enemmän kuin mitä se nyt on. Ja just, että saada enemmän vaan ei ne HBTIQ-ryhmät sinne mukaan, ja kaikki muut, myös ne heterot sinne. Tästä näkyy mikä se on. Oi, loistavaa. Ja tuut Otaniemi Gaydayhin sitten esittämään tervehdyksessä, jos sut valitaan, eikö näin? Totta kai. Mahtavaa. Onko sulla jotain terveisiä, mitä sä haluaisit välittää opiskelijoille? Vaan moi, ja mun Facebook-sivun se on Stefan Eklöf, Mr. Gay Finland, ja laikka se. Loistavaa. Tsemppiä skavaa. Kiitos.